Me katsottiin Toni Fast and the Furious 1. Joo. Meillä oli aikaa. Firmojen yhteinen pikkujoulupäivä viime perjantaina. Krumplo ja Nenifabin porukan kesken. No. Me oltiin se päätetty sit jo aika kauan sitten, että hurjapäät me katsotaan. Mm. Ja tästähän on ollut juttu, miten me ollaan oltu ehkä 50 ensimmäisen ihmisen joukossa Suomessa, ketkä on sen elokuvan 2001 vuonna nähnyt. Mm. Miltä se maistui 22 vuoden jälkeen? Vähän niin kuin aikakone. Ensimmäinen sana, mikä tuli mieleeni. Ehkä niin kuin, vähän niin kuin aikakone. Siitä on niin paljon aikaa, kun mä sen viimeksi kattonut. Mutta kyllä siitä samanlaiset fiilikset tietysti monesta kohdasta heräs. Paljon muisti vielä ulkoa. Mutta paljon myöskin sellaista, minkä oli jo unohtanut. Hiukan ehkä hymyilytti välillä, mutta sitten kun se sekoittui siihen nostalgiaan ja siihen, kun tiesi, että miten paljon se leffa on kuitenkin tehnyt kai, niin kuin autokulttuurin eteen, niin kokonaisfiilis oli tosi hyvä. Joo. Mä muistan silloin, kun mä olen sen 2001 nähnyt Turun Kinopalatsin ennakkonäytöksessä, niin kananlihalle meni iho. Joka kerta, kun niitä autoja tuli. Joo. Ja esimerkiksi tämä Tuna No Crust-kohtaus, missä se jengi tulee, tai tiimi, saapuu ja parkkeeraa ne autonsa siihen. Ja mä muistan, ne oli, jokainen oli niin päräyttäviä vehkeitä, että siinä oli niinku iho kananlihalla. Jep. Mulle ei tule sitä enää, mutta mä muistan, että silloin tuli. Mm. Ja mä muistan ne syyt ja asiat, minkä takia se oli niin upeata silloin. Mä saan edelleen positiivisen elämyksen niistä kohtauksista, mutta nyt sitä ehkä katsoo vähän niin kuin enemmän lintuperspektiivistä sitä asiaa. Mutta kyllä se, jos se on muokannut autokulttuuriin, niin on se mua muokannut autoharrastajana ihan älyttömästi se vaikute. Mm. Ja vielä ehkä se, että Harryn putiikki myy primääristi japanilaista osaa. Ja sulla oli muuten hyvä pointti, että ei näy yhtään E36 niin, siellä leffassa. Ei. Tai mä mietin sitä, että oliko siellä jossain, mutta en mä ainakaan huomannut. Mutta jos unohdetaan se jetta, niin kyllä siellä euroautot aika vähän oli näkyvissä. Se on ollut 2000-luvun alun Kalifornian kulttuuri. Mm. Import-kulttuuri on ollut semmoista. Joo. Siellä on todellakin ollut kyllä japanilaiset autot kovaa huutoa. Mm. Joo. Mut hyvä fiilis jäi. Ehdottomasti. Halutaanko me puhua siitä leffasta syvemmin? Pitäisikö meidän käydä niitä autoja vähän läpi? Mikä auto suhun on tehnyt eniten vaikutuksen siitä elokuvasta silloin aikana? Mikäköhän se niistä voisi olla? Mä en ole tätä koskaan varmaan pysähtynyt miettimään. Mun täytyy sanoa, että se on varmaan se punainen RX-7. Domin. Joo. En mä osaa oikein määritellä miksikään, mutta jos nyt mennään oikeasti niinku fiiliksiin, niin se kun se ajaa sen sinne parkkihalliin ja se painaa ne hälyttimet päälle. Se kaksi nopeat piippausta, se on elokuvahälyttimen ääni. Ei moni hälytin oikeasti pidä sellaista ääntä. Mut siinä oli jotain, niin kuin, mä muistan sen tunteen silloin, että tollanen auto ja en mä tiedä, 19-vuotiaan pojan maailmassa sellainen hälyttimen ääni on voinut olla aika hieno. Hälyttimen sulkuääni tai aktivointiääni. Joo. Niin, ja sitten se, että sillä luki sen Veilside siinä takapaneelissa, niin kyllä mä luulen, että se on ehkä se. Ehkä senkin takia, että se auto, se ei kauhean suuressa roolissa kuitenkaan siinä leffassa ole. Et jopa se mun mielestä se Eclipse, jos nyt lähdetään googlaamaan, niin se Eclipse on paljon, vaikka sekään ei ole pitkään osaa siitä leffasta mukana, mutta se on jotenkin paljon näkyvämpi auto on. Yleisesti ottaen. Niin kyllä mä ajattelin se Veilside RX-7. Joo. Mulla se on ne Civicit, minkä kanssa ne ryövää niitä rekkoja. Joo. Ne mustat Civicit, ja mä puhuin tästä silloin. Joo. Niissä oli myös sitä Veilside-tyylistä niin takasiipeä ja muuta. Mutta
se, että ne oli niitä mustan puhuvia ja niissä oli pelkästään ne neonvalot siellä alla, niin se puhutteli mua, koska niiden autojen presentaatio tuli sen äänimaailman kautta ja sen ajettavuuden kautta ja siellä kattoluukku aukeaa ja tullaan harppuunan kanssa ulos, ulos ja muuta, niin ne on puhutellut mua niin merkittävästi, että se mun Civic-hankinta ja se, että mulla oli musta EK-korinen Civic, ne oli EG-korisia siinä leffas, mutta tota, se on ollut niinku iso asia. Mutta kyllä se Eclipse on myöskin ollut vaikutteena niinku turkkilevyt jalkatilassa ja nämä Bomex-tyyliset puskurit ja muuta, niin on nekin mua puhutellut merkittävän paljon. Mutta ehkä jälkikäteen mietittynä yksen elokuvan niinku mulle merkityksellisimpiä asioita on se, että Domin elämässä voi olla yhtä aikaa FD-korinen RX-7 ja se mopari, isolohko pumppumopari, koska 16-17-vuotiaan Markuksen maailmassa se on ollut todella binäärinen juttu, että sä oot joko japsiautomies henkeä ja vereä, tai sitten sä oot jenkkiautomies henkeä ja vereä. Ja mä luulen, että pelkästään sen asian jättäminen siihen elokuvaan on avannut mulle semmoisen henkisen takaportin, että mä voin nyt harrastaa japsiautoja, mutta se ei tarkoita sitä, että mä kääntäisin niinku selkäni jenkkiautokulttuurille, vaan mä oon pystynyt pitämään ne molemmat niinku arvokkaina osina mun automaailmaa. Se on ollut mun mielestä iso asia. Mä aloin nyt heti miettiä, että ensinnäkin tajusin nyt, kun sä sanoit tämän äänen, että kuinka tärkeä esimerkki se on ehkä alitajuisestikin ollut, niin mä aloin heti miettiä, että koska sä oot oikeasti niinku tajunnut, tai onko sä tajunnut sen jo silloin, vai onko sä tajunnut sen nyt, että miten isosti se on silloin ehkä suhun vaikuttanut. Et koska sä oot alkanut miettiä tätä näiden kahden auton tavallaan hyväksyntää? Se alitajuntainen vaikutus on tapahtunut silloin, siinä hetkessä ja niinä vuosina, mutta en mä osaa sanoa, milloin mä sen olen niinku... Niin. Enkä varmaan ole niin kuin sanoiksi pukenut ennen tätä hetkeä missään keskustelussa. Sen takia, että tämmöisiä filosofisia keskusteluja näiden asioiden ympäriltä ei orgaanisesti synny ihan hirveän usein. Mutta tota, yhtä kaikki se on kantanut tietyllä tavalla sitä, miten mä olen pystynyt ymmärtämään kahta skenejä, mitkä ei ehkä niin kuin yleisesti ole jutellut keskenään. Ja ehkä mun niin kuin myöhemmät skenelaajentumiset, rata-autoilu ja drifting ja nyt jokkikset ja kaikki muut, mitä tässä on pyörinyt, niin ehkä se on helpottanut niin kuin kaikin puolin sitä, että mä en ole lukittautunut niin kuin yhteen skeneen ja yhteen asiaan. Joo. Kyllä. Toi, mun mielestä siinä leffas, mikä vieläkin herättää siinä sellaisia tietynlaisia fiiliksiä, on se, että mitä nykyään ei enää kauheasti ole, tai ainakaan siinä mittakaavassa, mutta sen ajan tuningis, no tuossa tapauksessa import tuningis, mutta yleisestikin Englannissa oli aika pian sitten sen jälkeen omat kuvionsa ja muuallakin Euroopassa. Mutta se, että se oli itsestään selvää, että kun sitä Supraakin alettiin rakentaa, niin ei siihen lähdetä etsiä mitään vakiopuskureita, vaan siihen hankitaan aftermarket body kit. Ja musta se on, vaikka niiden ulkonäkö nykyään, niistä on itsekin vähän sitä mieltä monesta, että onko toi nyt kauhean hyvä. Mutta yleisesti ajatuksena se, että nyt me tehdään tästä autosta jotain muuta, tähän tulee body kit, niin se ajatus, se kulttuuri on jotenkin musta tosi hieno. Se, että se just se kohtaus siinä, kun ne hakee niitä osia siihen ja sitten ne puskurit tosiaan kyydissä. Musta jotenkin nimenomaan ne puskurit niin kuin dominoi sitä näkymää, sitä leikkausta tai sitä kohtausta. Niin tota, jotenkin se korisarjakulttuuri on ollut kyllä mun mielestä aika hieno. Ja mä olen ihannoinut niitä ihmisiä, ketkä on muotoillut ne korisarjat. Että on niin kuin oikeasti otettu se mallisavi
Joo. Ja tehty se ensimmäinen lesti ja muotti ja alettu tuottamaan jotain, mikä saa tylsän näköisestä autosta todella aggressiivisen ilman, että se sotii tavallaan sen auton muita mittasuhteita vastaan se uusi muotoilukieli. Ja se, että on ollut Veilside-tyylit ja Bomex-tyylit ja BN Sports-tyylit ja Uraksen-tyylit ja kaikki niin kuin hyvin täsmällisesti brändätyt luukit, jotka poikkeaa toisistaan älyttömän merkittävästi. Joo. Ja silti siihen samaan Civickiin tai samaan Supraan tai mihin tahansa RX-7 on saatu niin monen erilaisia luukkeja. Joo. Ja siinä ajassa ne on näyttänyt niin kuin todella freshiltä, mutta sä oot myöskin pystynyt tekemään täysin erilaisen kuin mitä sulla kaverin oli, vaikka se automalli olisi sama. Mähän lähdin tekemään sitä Pomex-tyylistä puskuria siihen Civickiin silloin. Siitä oli puhetta jossain meidän ensimmäisissä jaksoissa. Et se on ollut kyllä mullakin tosi merkityksellinen asia, se muotoilun radikaali päivitys niin kuin aggressiiviseen suuntaan. Joo. Ja sitten se, mikä meidän leveysasteilla ei varsinaisesti näkynyt, kun kuitenkin se toiminta on ollut niin pientä täällä, varsinkin Suomessa, mutta ehkä Euroopassakin, niin kaikki teki vähän omanlaistaan täällä. Et ei syntynyt. Musta se on niin jotenkin erityisen hienoa, että on ollut just Pomexit ja Veilsideit ja Sogunit, mistä on tullut myöskin brändejä, tunnistettavia brändejä, tunnistettavaa muotoilua. Niin kyllä mä haluaisin mennä aikakoneella, vaikka sinne Kaliforniaan, katsoa, kun se juttu on ollut oikeasti pinnalla ja sä oot voinut nähdä vaikka 5 Civickiä, missä on Sogun puskuri. Ja mä ainakin olettaisin, että se toteutustaso myöskin on ollut aika korkea. Et siinä on toinen, missä ehkä tulee illuusio, mitä paljon täällä nähtiin, mitä mä missään nimessä moiti. Että harrastettiin, vaikka ei oikein ollut mahiksi ja resursseja, ja tehtiin vähän uretaanista ja lasikuidusta itse. Ja usein toteutukset on ollut vähän sit ehkä sinne päin. Mutta se, että olisi siisti päästä näkemään se niinku aito asia. Et kyllä mä oon nähnyt sellaisia tuning-autoja, 20-25 vuotta vanhoja, mitkä tänä päivänäkin näyttää hyvältä sen takia, että ne oli vaan niin korkealaatuisesti tehty. Ne oli pidetty kunnossa, niin silloin kyllä silmä käsittelee ja mieli käsittelee sitä eri tavalla sitä, vaikka just, että vaikka se olisikin se Big Mouth-puskuri siinä, niin jos se on muuten laadukas, niin se todennäköisesti näyttää myöskin hyvältä. Mikä auto sulle tuottaa pettymyksen nyt, kun sä katot sitä leffaa näiden vuosien jälkeen? Ei tää ollutkaan niin siisti. Onks jotain? Mun mielestä se Supra oli todella siisti. Mä yritin sillä silmällä just kattoo, että se oli kans toinen asia. Mä hiukan palaan tuohon äskeiseen. Vanteet on ollut myöskin siellä laadukkaita. Niin kun mä katsoin sitä, kun se Suprakin lähikuvaa tai videoa siitä oli, niin kyllä siinä asiat aika kohdillaan oli. Mutta se ei ainakaan missään nimessä tuottanut pettymystä. Mutta mä mietin, että onko mä unohtanut jonkun auton. Käydään nopeasti ne autot läpi. Mitäs kaikkea siinä oli? Voi jestas, niitä on ihan hirveä määrä. Siinä ensimmäisessä katukisassa taisi olla Integra. Täällä tummaihosella näyttelijällä. Ja sitten oli EK-korinen kupeesivikki muistaakseni oli. Joo. Se, kuka pelasi pleikkaria siellä. Sitten oli Domin RX-7. Joo. Ja Hectorin kromivanne Civicki, se oli niinku ihan puhtaasti show-auto, mikä siellä oli. Joo. Et se, että sen olisi kuulunut olla siinä kisassa, niin se oli itse asiassa niinku aika epärealistinen juttu. Että se niiden vanteiden ja niiden krumeluurien kanssa olisi ikinä niinku ajanut lujaa sen, sen vehkeen kanssa. Joo. Mitäs muita siinä sen jälkeen sitten on esiintynyt? No okei, Volkari tietysti. Jos käydään nämä Domin tiimiläisten autot läpi, niin se oli se Jetta. Sitten oli se A32-koppainen Maxima. No se Maxima, mä just tätä Maximaa mietin, että se ehkä vähän. Se on hieno kohtaus se, kun se lähtee suutuspäissään kumit sauhuten. Mutta se auto ehkä oli vähän leiminyt jälkeenpäin.
Mä en ajatellut sitä noin. Mulle, täällähän ei ole niin kuin ikinä näkynyt rakennettuja maksimoita. Mutta mä olen joskus miettinyt, että jos olisi niin kuin aikaa vaan tehdä joku hölmö juttu, niin jälkiahtaisi semmoisen 3-litrasen maksiman, että sehän voisi olla niin kuin aika häiriintynyt vehje. Ehkä se oli vähän miedompi niin kuin korisarjaosaston puolella, mutta siinä niin kuin pakoputki oli tuotu puskuri sivustulos ja siinä oli kaiken näköistä pientä custom-juttua. Mä en sitä ehkä pitänyt niin laimeena. Mulle ehkä se pettymys oli se S14 Nissani. Sehän oli aika vakio loppujen lopuksi tämä olikin, Michelle Rodriguezin Lenin ajama purppuranvärinen. Niin se ei mun mielestä niin kuin kuulunut siihen. Ja oha se wheel gappi siinä Eclipses nyt ihan posketon. Ja ne vanteet on niin kuin tosi heikot. Ehkä se niin kuin stanse, vanteiden leveys, tavallaan se miten se auto istuu, niin se on se isoin ero. Ja mä linkkasin sun sen jälkeen, kun oltiin leffa katsottu, niin sen Throttle YouTube-kanavan pätkän, missä ne teki 2020-luvun version siitä Eclipsestä. Joka oli loppujen lopuksi todella lähellä sitä ideologiaa ja tyylisuuntaa, mutta pienin niin kuin tämän päivän parannuksin ja erilaisen lähestymistavalla siihen stanseen ja muuhun, niin se auto on mun mielestä oikeasti todella upea, minkä ne tekee siinä YouTube-sarjassa. Siitä on ikään kuin virheet korjattu. Ne ei ole ollut ehkä virheitä siinä aikakaudessa. Että onhan se ollut radikaali auto vuonna 2000, se vihreä Eclipse. Mutta ehkä se on vaan niin, että coiloverit ja vähän aggressiivisemman offsetin vanteet, niin ne on ollut saatavana nyttemmin. Sitten ei voi missään nimessä niin kuin vähätellä niitä autoja, mitä ei edes käsitellä siinä leffassa, mutta mitkä on näissä kameroolissa. Onko se joku Civic, missä hydraulit, se tulee nurkka edellä? Parkkiin. Eikö se ollut Del Solli RX-7? Oli, joo. Valkoinen. Joo, niin mitä ne autot on? Mä haluaisin tietää niistä autoista. Hei, jos on kuvattu vuonna 1999, niin kenen sellainen auto on silloin ollut? Kyllä. Että onhan se ollut jotain aivan uutta ja ihmeellistä. Siinä on varmaan ollut stanse kohdillaan. Ja ne kaikki autot on ollut uudehkoja silloin. Joo, ei Supraka ollut kuin 5 vuotta vanhaa. No 93 se on alkanut, niin. Että se on ollut niin kuin maksimissaan 7-8 vuotta vanha auto. Yep. Oliko tämä fakta, että se on kuvattu ennen milleniumia toi leffa? En mä nyt varmaan, mä vedin hatusta. Joo. 2001 se tuli ulos, se on siinä ja niin. Siinä. 2000 puolella se on joka tapauksessa. Kyllä noiden jälkituotanto on varmaan siihen aikaan kestänyt älyttömän kauan. Joo. Mutta mä väitän, että ne autot, mitä vilahtelee, ne kohtaukset, missä autoja vilahtelee, niin niidenkin rooli siinä, että miten tämä harrastus on kehittynyt viimeisen 20 vuoden aikana, on aika suuri. Ja se kertoo jotain siitä, että siihen ensimmäiseen katukisakohtaukseen oli saatu niitä cameo-autoja satoja. Joo. Niitä oli oikeasti todella, todella iso määrä. Jep. Ja toinen on se Race Warsi. Siellä oli myöskin autoja hirvittävä määrä. Et se on oikeasti ollut aika iso kulttuurillinen ilmiö siinä ajassa Kaliforniassa. Et varmaan aika paljon autoja, mitkä ei läpäissyt seulaa eikä päässyt siihen nimenomaan elokuvatuotantoon mukaan. Kyllä. Mutta miltä se näyttäisi, jos se tehtäisiin nykypäivänä? Voisiko tuommoisen leffan tehdä nykypäivänä? Fast and the Furious-sarjahan on mennyt tosi kauas siitä autokulttuurista, mutta miltä näyttäisi leffa, joka tehdään street racing ja autokulttuurista vuonna 2023-2024? Mä väitän, että se näyttäisi yllättävän paljon samalta, enemmän samalta kuin me luullaan, kuin mitä se näytti vuonna 2001. Mä luulen niin. Totta kai siellä olisi uusi maku joukossa, mutta mä luulen, että ainakin autokalusto näyttäisi jossain määrin samalta. Se olisi varmaan uutta GTR:ää. Ehkä se, riippuu nyt mihin maailman sijaintiin se
perustuisi, mutta ehkä niin kuin eurojenkki ja japsiskenet sekoittuisi tässä ajassa, oli se sitten mistä tahansa, Kaliforniasta tai jossain muualla, niin se sekoitus olisi paljon homogeenisempi. Joo. Ja sitten jos puhutaan kiihdytysajoista, niin siellä olisi tietysti Teslan Blade-malleja ja kaikkea muuta niin kuin tähän aikaan kuuluvaa nopeata vehjettä. Joo. Kopokamaroita ja tota, Dodge Demoneita ja näitä niin kuin tehtaan tekemiä rajuja vehkeitä. Joo. Mutta toi on jännä ajatella, että ei itse asiassa olla tultu niin hirvittävän kauas kuitenkaan siitä. Joo. Et jos nyt ajatellaan supraalista tietysti edustettuna. Uusi ja vanha. Niin, niin. Mutta jos tossakaan ajassa, niin siellä nyt ei supria kauheasti näkynyt, ei ainakaan vanhempia, niin mä väitän, että jos nelossupra oli silloin se juttu, niin kyllä se juttu olisi vieläkin nelossupra ja varmaan vitossupra. Mutta kyllä siellä varmaan aika paljon samaakin näkyy. Se ehkä vähän eri toteutuksena, mutta sitten mä en muuten tiedä, sitä leffaa analysoidaan, sitä juonta, sitä just, että millainen perhe se oli, niin mä en tiedä, miten se sitten niinku päivittyisi tähän päivään. Olisiko siinä sitten välttämättä kauheasti eroa niinku teeman tai juonen kannalta? No ei ne ainakaan kuvaputkitelevisioita ja DVD-soittimia varastaisi. Ei. Olisiko se sitten kryptojuttuja niin, tai millä ne rahansa tekisivät, mutta joo. Mielenkiintoinen ajatusleikki kyllä sinänsä, jos Nenitoni alkaisi ohjaamaan uutta leffaa Fast and the Furiousin esimerkin mukaisesti. Niin Nelossupra olisi edelleen pääosa-auto. Kyllä se voisi olla. Kyllä se voisi olla. Ja, tai, niin, kyllä se voisi. Kyllä mä luulen, että se ehkä olisi. Mutta ehkä just siitä syystä, mikä siitä tuli ton leffan myötä. Mm. Että kyllä se varmaan aika paljon siihen vaikuttaa. No on varmaan vaikuttanut. Mm. On. Eihän nyt mikään muu kulttuurillinen asia ole nostattanut nelossupraa niin paljon ylöspäin kuin mitä toi leffa. Et ehkä niitä oikeasti on saanut romppariltä melkein ilmaiseksi, niin, niitä vaparisupria silloin. Joo. Onko sen jälkeen mitään, jos unohdetaan noi kaikki episodit, niin onko mitään vakavasti otettavia autoleffoja tullut? Ellei nyt mietitään tässä tribuutti- tai heritage-juttuja, vaan tällaisia, mitkä ikään kuin perustuu ihan omaan ajatukseen. Mielenkiintoinen kysymys. Mitäs autoaiheisia leffoja olisi tullut? Kilvanajoon liittyviä leffoja nyt tietysti on tullut. Lauda versus Hantti, mikä Rassisen oikea nimi oli sen elokuvan. Ja sitten on tämä Ford ja Ferrarin Le Mans kaksintaistelu, ja nyt tähän tuli just traileri siitä P-ryhmän rallileffasta, joka tulee ensi vuonna. Tägättiin Finkino mun TikTokkiin, mutta ne ei vielä luvannut, että se tulee Suomeen tämä Audi vastaan Lancia 037-leffa. Mutta niin kuin autoharrastuskulttuuria sivuvia elokuvia. Kun siihen aikaan on ollut aika monta, tai ei nyt ehkä autoharrastuskulttuuri, mutta autoja. Vuosi aikaisemmin mä olin armeijassa, niin me käytiin muistan Säkylän elokuvateatterissa katsoa Gone in 60 Seconds. Joo. Niin sehän on tullut hyvin samassa aikaikkunassa. Sitten koska Italian Job? Olisiko se muutama vuosi jälkeen? Vai ennen? Vai jälkeen? No, joka tapauksessa. Myöskin tuossa 2000-luvun alkuvuosina. Ja sinulla oli vielä joku äsken mielessä. No ainakin noin kolme on tullut silloin. Taksi. Muistakaa. Totta, ranskalainen taksi, taksielokuvasarja. Niitähän oli useampi episodi myöskin. Joo. Mä oon nähnyt ainakin kolme eri taksileffaa. Ja kyllä siinäkin Tuning oli jossain määrin niin kuin mukana. Todella paljon, todella paljon. Toki siellä fiilisteltiin Jari Vatasta ja rallihommaa ja kaikkea muuta. Mutta kyllä se pääosa esittäjä 406 sedani, niin se oli ihan täys tuning-auto. Ja edusti itse asiassa Eurotuning-skeneen siinä ajassa todella hyvin.
Nyt kun kerron tähän aiheeseen, mä heitän välikysymyksen kaikille, jotka katsoo videon, että kenellä on Turussa taksi 406 replika? Mä olen nähnyt sen ainakin 3 kertaa. Oho. Kommentoikaa. Tehdään siitä videoesittely, jos löydetään se auton omistaja. Mä en ole tuommoista tiennyt, että on... Se on 2 kertaa tullut ohitustiel vastaan. Okei. Okay. Olen hämmentyneenä katsonut. Mikä toi on? No mitä jos mennään vanhempaan suuntaan, niin onko muita autoleffoja, mitkä on vaikuttanut sun nuoreen Toniin? No kyllä se Gone in 60 Seconds oli myöskin sellainen, mikä vaikutti. Siitä on mulle tullut merkityksellisempi ehkä myöhemmin. Joo. Me ollaan mun vaimon kanssa katsottu se varmaan 50 kertaa. Hänkin Joo. tykkää siitä okay. elokuvasta. Hän ei voi sietää hurjaa Fast and the Furious-leffoja, mutta... Onhan se vähän ehkä sivistyneempi. Näin mä tiedän, siellä pöllitään koko ajan, niin. mutta ne autot on klassikoita. Mm. Se ehkä Joo. orientoituu vähän eri tavalla. Joo. Mut romuksihan ne ajetaan siinäkin. Mulle ei tule nyt oikein muita leffoja mieleen. Onko sä kattonut Mad Maxeja? On. 2 varsinkin. Joo. En mä, 2 ja sen 3, se 2 nyt on, olihan se aika pysäyttävä leffa. Joo. Mulla on ollut VHS:lle telkkarista tallennettuna aika monta autoleffaa ja suurin osa niistä on semmosia niinku B-luokan tai Joo. ehkä Ö-luokan leffoja, mitkä joku Yle on lamavuosina pystynyt hankkimaan Jenkeistä, mitä ei ole missään muualla näytetty. Joo. Mä muistan semmosen leffan kuin Deuce Coupe. Eli Joo. Deuce Coupe, 3/2 Fordista kertova leffa. Löytyy itse asiassa YouTubesta suomenkielisillä tekstityksellä. Okay. Varmaan ainut versio, minkä siitä leffasta voi missään katsoa. Mm. Siinä oli hot rod-kulttuuria todella, todella syvältä. Se suomennos on todella surkea. Siellä muun muassa, kun mekaanisen ahtimen asennuksesta puhutaan, niin kaveri kysyy, että pistittekö palkeet? Surkuhupaisa, mutta leffana ihan kauhea, mutta autokulttuurillisesti Joo. peilaa sitä niin kuin hot rodin alkuaikojen kulttuuriin Jenkeissä aika hienosti. Joo. Sitten on ollut semmoinen kuin Last American Hero, mikä kertoo näistä ovalirata-touhuista ja siellä Moonshinea ajettiin. Okay. Muistaakseni se oli Camaro, se pääosa-auto. Se oli manuaalivaihteinen 6.8 tai 6.9 Camaro. Joo. Tästä on vuosikymmeniä, kun mä oon sen leffan viimeksi nähnyt. Joo. Mut sillä ajettiin siis soratiepätkiä. Ne okay. salakuljetti viinaa ja sitten se sai itsensä jonnekin virallisiin autokilpailuihin ja pärjäs siellä sen saman auton kanssa. Mut se on ollut aikanaan iso leffa. Mitäs muita? Siinä on jotenkin semmoinen käppi niin kuin 90-luvun alun ja 2000-luvun alun välillä, että onko silloin edes tullut sitten niin, mutta ihan hirveästi. Onko 2000-luvun ja onko 2000-luvullakaan sitten tullut enää kauheasti? No Cars tietysti, mutta se on lastenelokuva. Niin on. Puhutaan siitä. Hmm? Se on nimittäin semmoinen, mistä mä olen muuttanut mielipiteeni okay. 180 astetta. Silloin kun se tuli, niin mä rupesin näkemään niitä Cars-elokuvan hahmoja niin kuin joka paikassa. Että niitä oli jokaisen lapsiperheen nämä niin kuin ikkunan häikäisyesto tämmöiset lätkät, mitä imukuppien kanssa liimata, ettei lapset saa aurinkoa, niin niitä näkyi joka paikassa siellä. Mä olin sitä mieltä, niin kuin moni hardcore autoharrastaja, että ei lapsille kuulu opettaa, että autot on ihmisiä, että niillä on silmät ja ne puhuu ja niin poispäin. Et autot on hienoja teknisiä laitteita ja niitä pitää arvostaa sen takia, eikä sen takia, että ne ollaan niin kuin humanisoitu, ihmistetty. Mutta siinä kävi niin traagisesti, että mun kaikesta vastustuksesta huolimatta Anoppi osti meidän pojalla semmoisen figuurin, pikkuauton. Se oli tämä Cruz Ramirez, se keltainen auto siitä, oliko se sitten 3. leffasta. Osti joskus lahjaksi semmoisen.
Ja mä et voi nyt hitto, nyt se on meidän taloon tullut. Ja niin kuin jotakin asiaa nyt voi vastustaa, niin totta kai siinä kävi niin, että meidän poika niin kuin innostui siitä asiasta ja niitä piti saada lisää ja sitten ne leffat piti katsoa ja kaikkea muuta. Joo. Mutta itse asiassa, kun mä ne leffat olen nähnyt, niin niissä on sitä kulttuuria kyllä aika hienosti paketoitu. Oh. Ja ne antaa myöskin niin kuin aikuiselle semmoisia asioita, mitä se lapsi enää. Niin kuin kaikki hyvät animaatioleffat, niin niissä on myöskin aikuisille jotakin. Ja niihin kulttuureihin mennään musta aika syvälle siinä. Todella syvälle. Ja varsinkin siinä kolmosessa, kun se simulaattoriharjoittelusta siirtyy niiden vanhojen pappojen kanssa. Siellä on niitä 30- ja 40-luvun autoja, mitkä on ollut kovia kilpa-autoja nuorena. Joo. Ja ne on siellä pubis viettämässä eläkevuosiansa ja rupeavat treenaamaan sit Lightning McQueenia siellä soraovaalilla. Niin se on mun mielestä semmoista kulttuuriperimää, mitä ei kukaan muu olisi uskaltanut niin kuin tämän ajan lapsille ja popkulttuuriin tuoda. Et ne on ollut sitten kovia jätkiä, ketkä on silloin kilpaa noiden vehkeiden kanssa ajanut. Ja se, että toi tietämys ei olisi koskaan levinnyt varmaan ilmaista leffaa, sellaiset asiat just niihin kohderyhmiin, ainakaan mihin ne nyt levisi sen tiimoilta. Ei, siis kyllähän tämä niin sanottu etelävaltioiden punaniskakulttuuri, niin on se, jos Suomen jokkis on sisäänpäin kääntynyt kulttuuri ollut pitkään, niin se on ollut niin kuin täysin lukossa ulkopuoliselta vaikutukselta ja kaikilta tämmöiseltä, että ei todellakaan olisi niin kuin se kulttuuri päässyt siihen kontekstiin, missä nyt on esitetty. Siinä on ihan oikeassa. Joo. Ehkä ylipäätänsä niin kuin NASCAR kulttuuri ja se amerikkalainen ovaalikilvanajo, sen arvostus on ollut aika ajoin jopa niin kuin todella, todella matalalla sen skeneen ydinfanikunnan ympärillä. Joo. Niin on ollut rohkea veto kyllä tehdä se. Joo. Kyllä. Aika kauas mentiin nyt Fast and the Furious-leffasta, mutta käydään vielä nyt se läpi. Mulle Fast and the Furiousista se ykkönen on ollut niin kuin ylivoimaisesti merkittävin. Mm. Ja sitten taas mua 10-15 vuotta nuoremmat usein referoi siihen, että Tokyo Drift on ollut se juttu. Joo. Mitä sä oot miettinyt Too Fast, Too Furiousista, Tokyo Driftistä ja siitä, mitä sen jälkeen on tullut? No kolme ekaa. Ykkönen, mä oon pitkään ollut sitä mieltä, että ykkönen, mä oon sen ykkösen katsonut niin monta kertaa, että se olisi niin kuin tärkein ja on se nyt tavallaan tärkein, mutta kun mä mietin sitä Too Fast, Too Furious, niin on sekin aika tärkeä. On sekin aika tärkeä. Siinä tuli vähän uusia juttuja sitten jo. Siinä laajennettiin hiukan sitä skaalaa ja siinä on vielä ihan semmoinen helposti pureskeltava juoni. Ja sitten myöskin Tokyo Drift. Ja kyllä mä niitä jälkimmäisiäkin on nähnyt, mutta se kertoo ehkä jotain, että mulla ei ole jäänyt mitään yksityiskohtia mieleen niistä. Joo. Mutta ykkönen ja kakkonen on kyllä... Kakkonen voi jossain hetkessä olla jopa kovempi kuin ykkönen. Enkä mä oikein osaa selittää, miksi. Aika statementti. Se kakkonen on ollut kova silloin, kun se on katsottu, mutta jos ykkösen pystyy katsomaan niin kuin ikuisesti uudestaan ja muistamaan ne fiilikset, mitkä silloin on kokenut, niin kyllä mulle niin kuin se kakkonen on, sen impakti on 10% siitä, mitä ykkösen. Aivan. Ja Tokyo Driftiin mä olen niin kuin lähinnä sit hävennyt niiden tekijöiden puolesta, kun se drifting on esitetty niin eri tavalla kuin mitä mä olen sen kokenut. Sä oot ollut niin korruptoitunut silloin mieleltä driftingiin, hyvällä tavalla toki, mutta tiedän mistä johtuu, tai voin ymmärtää. Niin. Et siinä on tietyllä tavalla niin kuin tehty valtava palvelus driftingille lajina, että se on tuotu siinä elokuvassa kaiken maailman tietoisuuteen, mutta samalla niin kuin puritanistin näkökulmasta se on niin kuin vesittynyt täysin. Joo. Et
sellainen ihminen, joka tietää driftingin Tokyo Driftistä, ei itse asiassa tiedä driftingiä. Eikä arvosta niitä asioita, mitä mä siinä arvostan. Mutta kyllä mä nyt melkein 40-vuotiaana äijänä osaan sen hyväksyä, että nettopositiivinen asia autokulttuurilla siinäkin on tehty. Joo. Mä oon vaan viallinen yksilö vastaanottamaan sitä viestiä. Joo, mutta kyllä mä nyt sanoisin, että näkyy ne kolme ekaa. Ja mä luulen, että mulla on ollut varmaan joskus semmoinen DVD-paketti just silloin, kun ehkä kolme, neljä tai viisi versio on tullut ulos. Mun mielestä mulla joskus oli sellainen DVD-paketti. Mä oon joskus kyllä niitä kolme ekaa aika paljon kattonut. Ykköstä ihan ylivoimaisesti eniten, mutta ja on se tietyllä tavalla tärkeä. Mutta kyllä mä siitä kakkosesta tosi paljon tykkään. Joo. All right. Mikä teidän elämässä on ollut tärkein autoelokuva? Tai jos se on Fast and the Furious, niin mikä auto teitä on puhutellut siinä ja minkä takia? Kommentoikaa. Tämä oli tämmöinen välijakso, mikä piti tehdä sen takia, että on odottanut tekemistänsä siihen, että me ehditään toi leffa kattoa ja nyt se tuli katsottua. Me varmaan jatketaan vieraitten kanssa tästä eteenpäin. Mut muistutetaan nyt vielä kerran, vaikka se on nyt on tullut monta kertaa esiin, mutta me ollaan sattumalta istuttu samassa ennakkonäytöksessä. En tiedä miten lähekkäin, niin varmaan ihan näin lähekkäin. Mutta kuitenkin vuonna 2001, kun ensimmäinen Fast and Furious on Suomessa ensimmäisen kerran esitetty. Mä olin aika lailla salin keskellä. Joo, mä en muista, missä mä oon mahtanut olla. Mutta samassa salissa kuitenkin. Kyllä. Yes. Hyvä. Kiitoksia tästä jaksosta. Kiitos.